Pitäis kasata mysteerilaatikko isälle, isänpäivälahjaksi. Tähän sille löydettäisiin. Ei ollut niin suuria toiveita muuta kuin heittää noin 90-100 metriä. Mistähän sitä lähtisi liikenteeseen. Tossa on kyllä aika nätin näköinen heti. Invader. Siitä putteri, heittoputteri. No tossahan näkyy heti. Tää on ihan mahtava kiekko. Semmonen. Sitten vähän jotain vakaampaa. Löytyykö täältä mitään? Tossa. Nätti yksilö. Sitten on se 3. Mitäs täältä joku disk, mikä väri. Tossa on nätti. Oho. Sehän sopii teemaan. Pitääköhän laittaa vielä yksi saman värinen vai joku eri? Putteri. Osaisiko arvostaa tämmöstä? Örvelöä. Tää setti maksoi 35,90. Käyt tilaa oma mysteeri.